Laatu on sitä, että pystytään tekemään työt suunnitelmien mukaisesti. Saadaan aikaiseksi suunnitelmien mukainen lopputuote ja saadaan se kaikki aikaiseksi turvallisesti. Pääasia on, että kun töitä tehdään, niin jokainen lähtee ehjänä aina kotiin. Esa Juhantilan johtaman Destian kalliorakennustiimin jäsenillä on vankka kokemus monista vaativista rakennuskohteista. Esimerkiksi Länsimetrosta ja Redin työmaasta Kalasatamassa. Tekeillä oleva Siltasairaalan pohjarakennusurakka on kuitenkin poikkeuksellisen haastava. Siellä on louhinta- ja räjäytystyöt tehtävä lähes kirurgin tarkkuudella. Työstä vastaa Destian kahden eri yksikön muodostama työyhteenliittymä. Maanleikkaustyöt, louhintatyöt, pohjaviemäröinnit, alapohjan alapuoliset täytöt, pumppaamoja, vanhojen rakenteiden purkuja näissä maan alla, tuolla on parkkihalli alapuolella, niin sinne johtavien kuilujen muutostöitä ja niiden uudelleenrakentamista sitten. Me ollaan näin varmasti yksi vaativimmista louhintapaikkoista, mitä Helsingin alueella pääsee tekemään, ja me ollaan tässä nyt pystytty suorittamaan louhintaa sillä tavalla, että se ei ole vaikuttanut sairaalan jokapäiväiseen tekemiseen millään tavalla. Ja meille ei ole sattunut yhtään tapaturmaa tai vahinkoa, josta joku voisi päästä jotain sanomaan. Meillä on erittäin tarkat tärinärajat. Tämä alue on täynnä herkkiä sairaalalaitteita. Meillä on tarkat ampuikkunat, missä ajoissa voidaan ampua. Meidän täytyy olla jatkuvasti hereillä, että voi tulla keskeytys juuri ennen ampua. Että on joku semmoinen toimenpide, että me ei voida räjäyttää. Paukut on täällä ollut 300–3 kuutioon. Siltä väliltä riippuu millä alueella, minkä laitteiden läheisyydessä. Että vastaavan tämän noin 40 000 kuution määrän, niin jossain tuo mettäs voisi ampua niin kuin kahdella paukulla. Me ollaan ammuttu noin 700 kertaa täällä tontilla tällä hetkellä. Perinteisesti räjäyttämällä, sitten kiilaamalla. Sitten meillä on käytössä semmoinen autostem, joka on tavallaan räjähdysaine, mutta toimii eri tavalla. On huomattavasti paljon hitaampi kuin normaalit räjähdysaineet, jotka sitten taas tuottaa vähempi tärinöitä. Tässähän kaikki elää koko ajan. Työjärjestykset elää, ei ole tarkkoja lähtötietoja. Niin tässä vaan tarvitaan sellaista joustavuutta ja sellaista asiakaslähtöisyyttä, että me ollaan niin palvelemassa tässä HUSia sekä SRV:tä sitten niin meidän parhaalla asiantuntemuksella. Että yhteistyö on mennyt hyvin ja tämä vaativa kohde mennyt hyvin ja turvallisesti. Ja, että siellä on sairaalaporukkakin tyytyväinen.